Maailman loppu tulee. Maailman loppu tulee. Ensimmäisenä hylätä. Iki oma mukavuusalueemme. Tulvien saapumiset puolivillaisesti pelättynä. Kiihkossa varrottu rapsahdus porras käytävässä. Joko se. Maailman loppu tulee heti alkuun. Jättää sikseen. Odotuksessa ostoskeskukset, satamat paisuvat tyhjätäkseen uudelleen. Muovikassit pumpataan turpeiksi kuin edustustilit, valtion velat, merenlahteen levitäkseen, hajotakseen, hattivatin riekaleina haaleaan kevättuuleen. Nytkö se vihdoin, viimein. Maa, ilman loppu ja sen kovamuoviset figuurit, sankarielokuvat samoin tein nakattava tunkiolle. Tapahtuman jälkeiset erämaat, niissä harhailevat heroiset faabelit, raunioilla kastellut surkuttelun museotilat ja sängekkäät perheen pelastajat radioaktiivisilla suistoalueilla. Jätettäköön omaan arvoonsa kuihtumaan. Eivät tärkeintä tässä nyt ole tuleviksi kuvitellut myrskyn nousut, surman ansat, kallojen sisäpintoihin heijastuvat lihaiset kuvastot, vaan se hidastahtinen aaltoliike, jonka keskellä patjamme juuri nyt makaavat tässä näin ja tänään osamme tehtävämme oppia elämään tässä historian hiekkapaperiliukumäessä yhtä kuin koskettaa rantaviivan paperin ohuita kasvoja, haistaa mikromuovin hapertuvat hajujäljet, kuulla metsän kaatojen venytetyt itkuvirret, sähköminamme sammuksiin suudellen, toinen toistemme kaivon kansina ja apupyörinä. Yhtä kuin hiljentyä aallonmurtajan juurelle näiden haperoiden huomaan 2,5,3,7 miljardia vuotta henkäystä ymmärtää. Ei ikuisen huomispäivän THX-jysäys, vaan väkevyytemme vaitonainen vihellys ja rahina. Tässä, meissä, meille, meidän, nyt ja tänään.